Mid. Nice. What? One on two. One more squeaky. On seven. Mid. Catwalk. Side. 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 Shut up. This is epic. Nice try. If you die, please shut up and don't annoy. Oi, se Boreal Foresti tässä. Joo, ei, kato tätä. Kato. Mikä juttu tää nyt oli? Mä en tiedä ymmärrä. No, kuka ei kattonut A-ta? Näköjään. Defusing. Uutista. Miten meni ohi? Vittu, toi on kun hidastas, niin ihan varmaan osu, saatana. No ei kyllä osunu. Vittu, ihan varmaan osu. Mitä? Vittu tää pläni? Oh my god. Miten se pläni? Mä olin koko ajan samassa kohtaa. Vää vittu Jere, mitä vittu? Mulla vettä ton res. Kummatkin tässä saitil. Ai jaa. Aha. Ai nolloo, mitä? Mä oon siinä vaiheessa elämää nyt tässä. Mikään ei onnistu. Talmistier. Yks. Mitä? No, siinä on airblock, juusiks. Yks. Kaks. Laskeudut. Sieltä tulee. Mä en ymmärrä. Hyvä. Suunniteltua tuhoa. Meikä tää kai. Palatsi pitti ja CT. Heitäkää smoke tohon pommille ja sit lähtekää äkkiä. Aha, joo. Saitin, saitin, saitin. Saitin, saitin. Mä oot se CT. Ois pitäis sekin mennä vaan sinne B-ssa. Jumme, läältä. Mitä? Vähä vittuu vaan. Siis ei vittuu! Miks sä oot tuonne pistolille? On vähän niinku menetetty välittämään, kun kuuluu semmonen pieni poppi ton honnaan, kun tipahtaa tätä smokea. Nice. Yeah. Eiku saa go vittu? Jaha, I mean. Mitä vittu? Toi meni niin läpi. PFS puskee yks. Yks missä meni CT. Se dinkkasit sen just. CT tulee kiertää sun selkää, se toinen. Ei se oo oikein. Ai se näkö jäi sinne. Ehtä se nyt vaihtaa, vaan pitää se pisla käsi. Vittu, sinähän vedit Free Fire, satan tos vitun mulkku. Vittu, kun mä ootin, että se tulee vittu tällä kertaa tavaraa, me heti omaa vittua. Mitä vittua? Ei, vittu naatit, mitä? Boost. Mitä?
ehkä joku 3-4 nahtia tuli. Vittu mitä vittua. Aha. Eiköhän se. Jaa, Kalle lähti. Sieltä pistettiin setit päälle. 5 ja 2 ne hakee. Vittu kun ei kuule. Ylhääly. Ei siellä, siis niinku siellä. Tippu vaan alas. Ei kun 4-2 vaan. Ei si. Pussu siihen vaan siihen tuo oranssi vittu se jäi paittaa ihan vittu. Ei vittu, et ois nähny mitä tapahtuu. Vittu me kuulimme. No mitä vittu? Mä niin helmo meni. Miksi Jami hihittää siellä kun joku hintti saatava? Mitä? Hänkäri Jere. Tulee niin kutu. Fucking idiot. Let the player fucking twat. Mitä vittu on purple? Minä? Mä luulen, että se on minä. Mä oon yleensä purple. Mä oon pop dog. Sano se just, että last pop dog vittu. 2 elos. Vittu, mä en kajo. Pop joka on vika sitten. Pop dog or electric? No näistä on toi, kun se jää vittu vuolella. On vaan siinä. Nyt mä puukutan. Hyvä. Perkele hyvä kyllä. Ainakin kuoli. Älä. Jotain helpoa pois. Let's go. Hyvää rumbaa. Vittu tekä damaa. Miks mä tessu? Ponta. Ne ei just kutu pelle. Pläni pommi hei. Joo. Se on kyllä ylhäällä. Niin, kyllä. Jero kondensaattori kuulokkeet, että se kuulee. Jep. Jos se kattoo tähän. Mene sinne, niin tapas! Mä tuukin täältä. Jos mä menen tosta alhaat sinne ja tapaan se. Sit se oikein sä teet wow man. Mä chissoin, niin mä saan, jep. Aika temppu. Nyt, sä oot yrittänyt todella itsesi. Herre! Kikatat siellä kuin homo. No mitä? Hyvä. Riippu. Toinen vielä kitsi. Paska. Niin sun sait. Tietää. Ai herra jehtäs vittu. Kyllä Kalle. Venttiä sait. Saatana hullu. No ku mitä mä. Vähän kyllä. Älä pikkaa. Dehu Jere. Jere vittu sä oot kyllä äijä. Ja mä hoidin kuita ruusia, kun se oli mie ite.
Weasel. Mä en ikin hauku sua, Jere. Mut se on väärällä puolella se vitu. Oho! Lepis vähän. Pas. Sneak. Mitä? Se kuiskuus kolmella. Meni just kyykkyy. Ai vittu. Jaha. Alaumi. Ei no. Tämä vielä. Se on helppo. Vaan tää vähän kosseika tai ne. En oo varo. Ei missä. Ei oo. Kaikki saitti. Minä morraan ne pari. Jasmin! Mitä saitti? Molemmat siinä vittu samaa. Jätsi Ehi! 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 One on short. Short. Two. Activating the bomb. Ihan hieno, vittu sä oot taidokas, hei.